Kieluuri tässä terve. On kahvihetken aika. Kahvia koneeseen taas kerran. Kahvia koneeseen. Mä teen tämmöisen pienen, voisiko sanoa tätä nyt myyntivideoksi. Mä nyt kerron tässä muutamia juttuja, koska mulla on kertynyt tavaraa sen verran, että mä nyt myyn niitä vähän pois, koska mulla on tullut tilalle jotain uutta tai muuta vastaavaa, niin on aika myydä tavaraa. Mä laitan nämä joka tapauksessa, ne menee Torin myyntiin ja Fasen-ryhmiin, Marketplaceen sinne, niin että jos sitten joku haluaa kysellä jostain, niin laittakaa mulle vaikka tätä kautta viestiä, tai sitten laittakaa jotain Messengerin kautta tai muuta vastaavaa, jos teitä kiinnostaa näistä joku kampe. Mulla on aika monta juttua. Aloitetaan semmoista, missä mä tein jo videon aikaisemmin. Eli tämä tapaus. DJ Goggles 2, ja tää on tää Motion Combi. Kompo. Eli täällähän on noin lasit. Mä oon tehnyt näissä videoon, mä menen sen tarkemmin, ja täällä on se ohjain, minkä kuva on tossa noin. Mutta tää on yksi, mikä mulla lähtee nyt myyntiin, tai siis tää on ollut jo pari viikkoa myynnissä, niin jos sitä kiinnostaa, niin tää on saatavilla. Ja tämähän toimii niissä tietyissä droneissa. No sitten, yksi mistä mun pitää etsiä vielä boksi, mä tiedän, että mulla on se boksi tallessa. Mulla on nykyään missä ne mun nappikulkeet on? Ei, no mä laitoin ne latauksen. Eli mulla on ne Sonyn uudet nappikulkeet, se 5-versio. Tässä on mulla 4-versio. Nämä nyt on ollut mulla, mitä nämä on ollut reilu vuoden, niin nämä lähtee myyntiin. Eli mun pitää etsiä näillä vaan se boksi. Nämä on kyllä tosi hyvät vastamelokuulokkeet. Eli siellä on latauskeissi tossa noin, eli se lataa totta kai, kun sä laitat napit pois. Ja ihan sama kuin mä käytin noita 5 tossa, kun mä maanantaina pyöräilin 108 kilsaa sähköpyörällä. Muuten hemmetin hyvä kapistus. Niin 108 kilsaa poliin, ja mulla oli noin nappikuulokkeet. Käytännössä se oli silleen, että ne oli mulla koko ajan päässä. Ja sit kun mä pysähyin, menin tekemään jotain juttuja, niin laitoin tietenkin koteloon ne, niin ne lataassa, niin riitti virta nappikuulokkeessa kokolle sille 108 kilsalle. Mutta sanotaan, että seuraavana päivänä tuntui, että jalat on vähän kipeät. Mutta se, mikä siinä on hieno juttu, niin on se, että se tuo toi sähköavusteinen pyörä, niin mä teen siitä jonkun videon, niin se, mikä tuo siinä, niin nämä pyöräilyn parhaat puolet esiin. Eli sä voit ne ikävät ylämäet, niin se auttaa sähkö sen verran, että sun on kohtuuhelppo polkea. Sä itse päätät, kuinka paljon se tehostaa, kuinka helppo se on polkea. Sitten siinä on se hyvä puoli, että sitten pitemmällä matkalla, niin kyllä se oikeasti rupeaa tuntumaan ja tulee heitettyä pitempiä reissuja. Eilen mä vein 45 kilsaa, tiistaina mä vein yli 60 kilsaa, maanantaina 108 kilsaa. Eli mä oon ajanut tällä viikolla, nyt ollaan torstaissa, niin tähän mennessä, niin ei kun perjantaissa ollaan nyt, sori, päivät menee sekaisin. Mä oon aina ajanut yli 200 kilsaa. Aika hyvin mun mielestä, yhdellä viikolla. Jes. No niin, sitten jatketaan. Nämä nappikuulokkeet, näiden Sonyn nappikuulokkeiden boksi mun pitää löytää, eli näillä on vielä takuutakin voimassa noin vuoden verran. Mutta sitten on semmoinen mielenkiintoinen keissi. Toisessa mulla on jo boksi tuossa tallessa, tai siis löysin sen boksin. Toinen mun pitää kaivaa jostain, ja mä tiedän, että mulla se boksi on. Mä en heitä noita bokseja pois koskaan, koska te, jotka olette mua seurannut, niin tietää, että mulla on yleensä kaikki kamat, mitä niistä tulee uutena, niin mulla on aina, kun mä myyn ne eteenpäin, niin ne on siellä mukana. Niin lähtee Osmo Action. Tää on se ensimmäinen Osmo Action, eli tällä on jo ikää. Se on tässä. Kuvattu suhteessa tosi vähän. Eli tässä on se hyvä puoli, että tuossa on näyttö myös, ja täällä on näyttö, ja kosketusnäyttö. Ne, ketkä on, niin kuin tietää näissä action-kameroissa, niin mun on varmaan turha selittää sen enempää, mutta sanotaan, että vastaava kuin GoPro. Eli nyt on aika usein on kilpailu, että kumpi on parempi, GoPro vai DJ:n Osmo Action. Eli siitä lähtee tämä ykkösversio myyntiin. Eli siitä mulla on jo paketti ja mulla on ne kilkkeet, mitä tähän tulee. Eli täällähän on myös tämä esimerkiksi, mä käytin tätä silloin, kun mä tein Sähkikselläkin videoita, niin mähän käytin tätä siinä. Eli täällä on tämä kotelo, että sen saa niin kun vaikka kypärään tai mihin vaan. Ja sitten mulla tulee myyntiin myös Osmo Action 3.
Tää on aika tuore. Tää on ollut mulla varmaan vasta toukokuussa lähtien. Nyt taisi olla silleen, että julkaistiinko justi Osmo Action 4, jos mä oikein muistan. Mutta tää 3 lähtee myyntiin. Ja se mikä tässä on hyvä puoli, niin täällähän on tää pidike. Siis tähän on kanssa olemassa tää tavallaan suojakotelo. Ja tässä on se hyvä puoli, kummin päässä näin päin. Niin tää menee suoraan tohon tavallaan magneettiklipsillä. Eli sun ei tarvii erikseen laittaa sitä suojaa päälle. Niin tää on tosi kiva. Mulla on itse asiassa tästä Osmo Action 3 niin tämä Adventure Combo. Eli siinä tulee mukana yhteensä 3 akkua. Tämmönen latauskeissi. Eli tämähän lataa akkuja. Kun akku loppuu, sä tökkäät sen tonne noin. Siinä on 2 akkua latauksessa, niin kuin näkyy. Nyt näkyy huonosti, mutta ne on vihreällä tossa. Se johtuu tossa green screenistä. Et se ei näy kunnolla oikeasti vihreänä. Mutta siis tänne menee 3 akkua. Tätähän voi ladata USB-C:llä, mutta itse boksi myös lataa jonkun verran. Ja sitten siinä tulee mukana tämä. Eli tikku. Eikö se oli vaan vetämällä. Selfie-tikku! Selfie-tikku! Tää kuuluu siihen mukaan. Ja ton saa vaikka jalustaan kiinni, jos haluaa. Ja sit siinä tuli tietenkin piuhoja mukana ja sit siinä tuli toi lätkät ja 2 näitä. Näitä 2 ja näihin ne pinnit. Eli toi pinni, tai pinniko, tämä näin. Tämä tappi. Niin siihen tuli sekin mukaan. Niitä on 2 kappaletta ja sit siinä on toi kehys mukana. Eli tämä. Ja siinä se suurin piirtein onkin. Mutta siis iso juttu tässä on se, että täällä on tää selfie-tikku ja sitten siinä on lisäksi nämä akut. Tää on niinku se kova juttu, että siellä on nämä akutkin mukana. Tässä mun pitää vaan löytää se boksi, niin sitten on kaikki hyvin. Se on täällä tallessa, se on täällä näin jossain, mutta kun mun pitää se kaivaa se boksi, että minne mä oon sen laittanut. Mulla on mielikuva, missä se on, mutta mä en äsken sitä löytänyt. Mutta ei hätää, silloin kun mä myyn sen, niin siinä on se boksi olemassa. Ja sitten liittyy vielä näihin itse asiassa kamerahommiin. Hyvin jäänyt mulla vähälle käytölle. Eli DJI OM5. Eli tämähän on näitä puhelinvakaajia. Mä oon tehnyt tästä mun mielestä muuten unboxingin myös. Eli tässähän on se, että otetaan täältä nyt esiin. Tää käännetään näin. Ja sit se avataan näin. Niin siinä se on. Täällä on myös tämmönen varsi. Eli saa vähän pituutta. Ja missä mun puhelin on? Tässä on yksi puhelin. Näin. Sen kun laittaa tämän puhelimen tähän näin. Laitetaan suurin piirtein keskelle. Niin sitten se tökätään vaan tonne. Ja sitten laitetaan virta päälle. Vitsi, nyt mulla on oikeus luku. Ding! Noin. Ja sitten sen saa käännettyä vakaan. Eli tässä on se hyvä puoli, että tämä on vakaaja. Tämä pysyy, niin kuin puhelin pysyy suorassa, se ei tärise, se ei vapise. Eli ne, ketkä haluaa kuvata enemmän vaikka puhelimella, niin tämä on aika kova juttu, koska verrattuna siihen, että sulla on puhelinvakaaja, niin se on ihan eri juttu. Niin, tai se puhelimen oma vakaaja. Jos ajattelee silleen, että tässä on niin kuin, sä saat ihan eri otteen siitä puhelimesta, tai siis, no, kuitenkin tiedät mitä tarkoitan, että kun sä kuvaat, niin sä saat ihan eri lailla siitä, koska se toimii tästä näin, ei mitään ongelmaa. Niin tää on hyvä. Ja tosiaan täällä on varsi, ja tässä on niin kuin erilaisia ohjelmia, keitä se seuraa, esimerkiksi jotain tai muuta vastaavaa. Käykää googlettamassa pikkasen DJI Osmo X OM5. Eli tässä on kans, tulee kaikki mitä siinä paketissa on, eli täällä nyt ei ihmeellistä ole. Täällä on tuo jalka. Sä saat sen vaikka tähän noin. Sä voit käyttää sitä lisävartena tai sitten sä saat sen näin. Niin sit se on vaikka pöydällä kuvaa. Ja sit se voi vaikka seurata sua, kun sä kuljat vaikka ympäri kämppää tai muuta vastaavaa. Mut siis silleen. Ja sitten laitetaan virta pois. Noin. Pum pum. Ja tää on hyvä tää pikaliitin tässä. Se menee tohon, ottaa pois.
Pam. Se on tosi tiukasti kiinni siinä. Mutta tää lähtee kanssa myyntiin. USB-C:llä toimii USB-C-piuha tietenkin mukana ja tällä sä pystyt suoraan täältä muuten painaa rekkiä ja tossa pystyt kääntämään puhelinta tuolla joystickilla ja kaikkea diipadaapaa. Mutta se, että jos joku haluaa, niin mä voin tehdä niin kuin erikseen vielä tarkemmankin videon, mutta tosiaan kanssa menee. Siinä tulee tämmönen hieno pussukka, minne ne saa nätisti noin, että ne on niin kuin samassa paikassa. Tää menee sinne ja sitten sinne työnnetään vielä tämä. Noin. Tässä tulee vähän sekalaista settiä, koska tätä kamaa aika paljon. Ja itse asiassa mun pitää ottaa tuolta, mulla on yksi kellokin menee myyntiin. Mä näytän senkin tässä. Mä näytän tässä nyt tosiaan kaikki nämä, mitä mulla on nyt esimerkiksi myynnissä. Mulla tulee vaikka mitä vielä myyntiä. Mulla on niinku, kama on kertynyt ja pitää saada ne myytyä pois, koska mitä niillä tekee, jos et sä itse niitä käytä. Sitten mennään vielä äänentoistoon. Sonyn VH1000X M3, eli tää on se 3. versio. Mulla on ollut muistaakseni ykköset silloin aikana, jotka mä myin niitä tässä yhdelle kaverille. Niin nämä on ne 3, onhan näistä tullut jo missä vaiheessa menossa, 5 vai 5 sieltä taitaa olla nyt uusi. Mutta siis erittäin hyvät vastamelokuulokkeet. Voin suositella. Mutta kun mä käytän näitä tosi vähän, mä käytän itse asiassa pääasiassa noita nappeja, se mitä mä tarviin niin kuin muualla. Niin nämä on nyt tosi vähällä käytöllä, niin nämä lähtee. Eli täällä on tämmönen oikein boksi. Ja täällä on kuulokkeet. Ja nämäkin on tosi hyvässä kunnossa nämä kuulokkeet. Näissä ei oikeastaan on niinku, onko näissä, no tossa on joku roska. Noin. Mutta näissä ei ole oikeastaan mitään kulumisen jälkeen. Tässä on semmosia hienoja juttuja just, että kun se on itse näin päin. Ne on sulla päässä. Nämä tuntuu tosi kivalta päässä ja näissä on nykyään sitä puheentunnistusta ja tämmöisiä asioita. Tai sitten sä laitat kääntähän näin, kun täällä on kosketuspinta tässä. Niin sä saat volyymi alaspäin, volyymi ylöspäin, seuraava biisi, edellinen biisi, sä pystyt vastata puheluun noin. Kaikki tämmöistä toimii. Niin tää on ollut kyllä todella hyvät kuulokkeet. Mä oon tykännyt. Nämä on ollut jonkun aikaa, mutta suhteellisen vähällä käytöllä. Ja nyt mä käytän tosi vähän. Niin sen takia mä laitan nämäkin myyntiin. Eli mustat versiot niistä. Siellä on niinku nämä piuhat. Tässä on se lentokonejuttu, jos joku käyttää lentokoneessa tai muuta vastaavaa, niin sekin tulee siinä mukana. Ja tähänkin mulla on tosiaan taas alkuperäiset. Ne mitä paketin mukana on, niin mulla on. Tästä mulla on tosiaan tää pakettikin jo tässä. Eli tää laitetaan tänne näin. Siinä niin. Se lähtee myyntiin. Sitten on vielä ainakin pari juttua. Itse asiassa sen mä kerron tässäkin kohtaa, että ne mun kummatkin sähkikset, mulla on edelleen se Xiaomin ja sitten mulla on toi, mikä toi toinen on? No se missä mä tein unboxingin. Mitä siitä on? Reilu vuosi. Reilu vuosi, joo. Toi. Ninepotti, joo. Mulla on Ninepotista se, missä on kantomatka jopa 65 kilsaa. Se on toi, joo, sähköpotkulauta Max G30. Niin se on ollut erittäin hyvä. Mä oon henkilökohtaisesti tykännyt tuosta Ninepotista enemmän kuin siitä Xiaomista. Että Xiaomi on pikkasen ehkä semmoiselle kevyemmällä tyypille. Toi on vähän raskaampi, se on isommalla akulla. Ja jotenkin siinä on vähän moottorissakin enemmän potkua. Että mä oon kyllä tykännyt tuosta Ninepotista enempi henkilökohtaisesti. Ja se on myös tuoreempi se Ninepotti. Kumpikin toimii ihan täysin ja totta kai sitten, että jos joku sen ostaa, tai kun sen ostaa, niin voi testata, että miten se kulkee, että onko se oikeasti semmoinen kuin mä oon sanonut. No niin, sitten vielä pari juttua. No sitten on tämmönen tapaus. Eli tää on kyllä jo käytetty jonkun aikaa. Eli tää on mun Logitechin G915 näppäimistö. Mulle tuli nyt tuossa samassa näppäimistössä tuli toi TKL-versio, eli missä ei ole näitä näppäimiä ollenkaan, ja sieltä puuttuu nämä näppäimet. Noin, siinä mukaan valotkin pyörii. Nyt näkyy taas huonosti nuo valot sen takia, koska mulla on toi green screen. Green screen! Tää on erittäin hyvä näppis. Tää on sillä tactile. Ei ollut tactile, vaan klikkinäppäimillä. Toi mun uusi on tactile, mutta
Tää on klikinäppäimillä. Ja kyllä tässä näkee, kun katsoo, niin näkyy, että mulla on peukalo ollut aika usein tossa. Siinä näkyy silleen, että ne on niin kuin vähän kuluneita osanäppäimissä, mutta erittäin hyvä näppis. Ei näppiksi mitään vikaa. Langaton näppis. Ja se, mikä tässä on ollut kiva, mistä mä oon tykännyt tosi paljon, niin tää on matala. Eli ei tarvitse olla rannetukea eikä mitään. Tää toimii tosi hyvin. Et mä oon tykännyt tästä erittäin paljon. Mutta mä haluaisin tolleen, että mulla on vähän enemmän tilaa. Mä käytän itse henkilökohtaisesti aika vähän näitä numeronäppäimiä. Nyt huomannut kyllä, että muutamassa kohtaa, että oon mä tottunut niitä sen verran käyttää, että mä haen tosta noin, ennen kuin mä oon totun tuohon kunnolla, niin mä haen siitä niitä numeronäppäimiä. Kun mä rupean jotain, vaikka laskua maksaa ja laittaa numeroita sinne, viitenumeroita ja jotain tämmöistä, niin sille, ai niin, ei tässä ollutkaan noita enää. Mutta jes, tämä lähtee myyntiin. Tällä on jo tosiaan, tulisikohan tammikuussa jopa 3 vuotta ikää, eli tällä ei ole enää takuuta, mutta tokihan tätäkin voi testata. Toi toinen näppis mulle tuli viime viikolla muistaakseni, niin tää nyt lähtee kans myyntiin. Ja sitten vielä menemme yhteen asiaan. Tässä kun laskee, niin mulla on 2 noita kameroita, se vakaaja, toi koklesit, 2 kuulokkeet ja sitten on vielä ainakin toi kello. Niin tässä on melkein jo 10 tuotetta myynnissä. Pitää saada ne kaikki myytyä. No niin, eli se viimeinen tuote, mikä nyt lähtee myyntiin. Mun piti laittaa se aikaisemmin myyntiin. Mulla oli itse asiassa yksi Galaxy Watch 4 Pro, vai Classic, kumpi se oli, millä nimellä ne oli, kun ne on vaihdellut vähän näitä nimiä. Niin mulla oli semmonen, se meni kaupaksi ja joku sitten kysyi, kun mulla oli vielä ilmoitus päällä, että no onko sulla sitä? Mä että ei ole, mutta mulla on itse asiassa toinen kello. Eli mulla on itsellä tää Galaxy Watch 6. Onko tämä nyt Pro vai mikä tämä on? Tämä on tavallaan se paras malli niistä. Mä oon tykännyt tosi paljon tästä uudesta mallista. Toki erot on hyvin pieniä, että tässä on vähän isompi näyttö. Tässä tuli takaisin tämä rinkula, mikä on tosi kiva juttu. Mä tykkään tässä rinkulasta, että tuossa vanhassa ei sitä ole. Eli Galaxy Watch Pro, Galaxy Watch 5 Pro, 5 Pro. Eli tää lähtee myyntiin kanssa. Tää on ollut nyt mulla siis vuoden verran. Silloin kun nämä julkaistiin. No elokuussa taisi tulla vuosi. Ja se mikä on tässä kellossa ehkä yksi paras juttu, on tämä ranneke, miten se on tehty. No niin, nyt se menee. Pitää vaan työntää kunnolla. Sitten se menee hyvin. Niin kun sä saat tossa säädettyä sen niin oikein pituiseksi. Sitten sä lukitset sen tuolta. Nyt se on lukossa. Se on aina saman pituinen. Ja sitten kun sä laitat sen ranteeseen, näin. Naps. Tää toimii magneetilla. Tää on tosi kivan tuntunen tää kumi tässä. Tämähän tässä uudessa on vähän niin sanottu nahkaa tuolla sisällä on kumia. Ja tää on niin sillä perinteisellä. Mä ihmettelen, että miksi tää on perinteisellä, koska tää oli mun mielestä parempi systeemi. Niin miksi ne luopuu tästä. Tai siis sen saa lisävarusseena tän. Mutta siis tää on niin oli hyvä. Sulla oli aina kello oikealla kireydellä, kun sä olit vaikka laittanut sen latautua ja otit sen pois. Niin se on aina oikealla kireydellä, kun tää on silleen, että totta kaihan sä opit laittaa se oikeaan kohtaan tossa. Mutta tää meni aina. Naps, naps, loks, loks. Sun ei tarvinnut miettiä ollenkaan. Tosi hyvä kello on ollut. Oon tykännyt. Tässä on jotain, siis näytös ei oo naarmoa. Sen mä tiedän, että tässä jossain ulkokehällä on joku ihan pieni jälki. Mutta tuossa itse näytös, kun näissä on se kiva puoli, että kun tämä näyttö on täällä syvemmällä, tämä suojaa sitä itse näyttöä. Apple-kelloissa on mun mielestä hassua, että se on siinä tavallaan päällä. Jos se osuu johonkin, niin tulee skraadu. Tosi herkästi. Että se, että ainakin mitä mulla oli silloin Apple-kelloja, niin aina sai vähän varoa sen, että sä meet johonkin, jos sä pikkasenkin osuu. Niin tää on pari kertaa osunut tonne johonkin. Niin täällä on ihan siis silleen, että se ei ole no itse näenkö mä edes tästä. Onko mulla ikänäkö? Niin on tossa noin kun tarkkaan katsoo, niin on jotain pientä jälkeä, mutta hyvin pientä. Ja sitten tämä toimii, kun laitan sen päälle. Samsunga. Mä oon nollannut tämänkin kello jo valmiiksi, eli tää on sitten, kun tulee oikea ostaja paikalle, niin tästä vaan. Ja tämähän mittaa verenpainetta,
EKG:tä ja muuta vastaavaa. Juuri tänään mittasin tällä uudella kellolla verenpaineeni, että katoin, että missä mennään. Onko syytä huoleen vai ei? Miten me tehdään sen kanssa? Mutta siis toki täälläkin on latauspiuha tohon noin ja näin poispäin. On kaikki mitä siinä pitäisi olla. No nyt se sanoo tervetuloa tähän kelloon. Ja nyt pitäisi aktivoida se johonkin puhelimeen. Mutta en aktivoi. Mie sammutan sen pois. Laitetaan pois päältä. Sammuta. No nyt hän sammuu. No mut hei, tämmösiä pikkujuttuja. Mä teen varmaan ensi viikolla enemmän videoita tai jossain vaiheessa. Nyt on ollut vähän säpinää, niin ei oikein kerinyt. Mun piti tehdä enemmän mainoksia kuin videoita. Vähän tiheemmin, mutta tässä on aina välillä on säpinää, että pitää niinku tehdä muutakin elämää niin sanotusti. Mutta siis videoita tulossa. Kun toivot jotain tekniikkaliveä tai muuta vastaavaa, laittakaa mitä työ nyt toivotte. Ja näin katsotaan, toteutuinko mä niitä vai ei. Mutta mä otan noista kuvat ja ne lähtee tänään myyntiin. Tosin se voi olla illalla myöhään, mutta laitetaan tänään myyntiin. Jes. Joten Iluri kiittää ja komartaa. Hyvää päivää. Moro.